Ja tervetuloa taas tänne Marvel Podcast Suomen seittiarvioiden pariin. Kyllä, on aika taas jatkaa seittiarvioita ja tässä seittiarviot jakso kakkosessa käsittelyssä on, kuten aiemmassakin, niin kotimainen hämähäkkimies-lehti ja tällä kertaa lehti numero 2 kautta 2025. Kyllä. Ja mikä sen mukavampi aihe taas ottaakaan kuin vanha kunnon hämähäkkimies-lehti. Ja onhan täällä meillä joku muukin äänessä kuin pelkästään meikäläinen. Täällä on Ossia, täällä on Jennaa, kuten niin on tapana ollut. Miten menee ja miten Spider-Man? Ei kai, tässä ihan Spider-Man on edelleen Spider-Man, se siellä seikkailee ja siellä on tämmöinen vihreä mölliäinenkin mukana. En tiedä, en ole ennen tällaista hahmoa tavannutkaan, mutta ihan ok nolone, tuskin kovin ihmeellinen. Mutta en mä ainakaan usko, että kukaan täällä päin tykkäisi siitä, Joo, mitä ei tulee ole selkeästi Marvel-podcastiin. ainakaan mun ja Niken lemppari. Ei. Ei todellakaan. Ei, miksi? Mutta ei kai siinä. Mä olin Tampereen filmifestareilla ja luin sen tuolla sitten, kun Hmm. odottiin leffoja. Mitäs Jenna? No, kiitos kysymästä. Mä oon ollut kipeänä, mutta no, sitten on saanut lukea Hämähäkkimiestä ja no sitten on tullut muutakin luettua, mutta Oho, ehdin sen tuossa lukemaan myös sairastaessa. hienoa. Tai No se niin. ei ole hienoa se, että olet sairastanut, vaan se, että Mhm. olet ehtinyt lukea, koska Ja, lukeminen tekee hyvää aivoille ja sen takia me ollaan niin fiksuja kans, kun me ollaan luettu sarjakuvia. se on totta, se on totta. Kyllä. Nimenomaan. No mutta jutellaan taas vähän, miten maistui tämä uusin numero Spider-Mania ja tämmöisen voi käydä itselleen ostamassa jostain hyvin varustetusta kaupasta, missä myydään lehtiä, sarjakuvia, tai tilata vaikka ihan Egmontilta suoraan postilaatikkoon, Hmm. jos siltä tuntuu. Ja täytyy mainita myös se, meillä oli viime jaksossakin vähän juttua siitä, että hämähäkkimies täyttää pikkusen tasavuosia tässä tänä vuonna. Ja kyllä se oli 45 vuotta, kuten mä vähän muistelinkin. Ja nyt maaliskuussa itse asiassa taitaa olla se tämän vuoden numero 3, niin siinä on pikkusen jotain juhlallista mukana, kun tämä Hämähäkkimies-lehti, tämä suomenkielinen siis täyttää sen 45 vuotta. Ja oli siis pisimpään jatkunut tämmöinen supersankarisarjakuvalehti meillä Suomessa. Mutta mites teille maistui tämä tällä kertaa? Tähän tosiaan jatkaa sitä Nick Spencerin tarinaa. Oli vähän Norman Osbornin synnit, Vihreän menninkäisen paluu, osa ykköstä ja kakkosta ja tuommoinen pikkuinen perheasioita pätkä tuolla lopussa vielä. Kuvittajina oli pikkusen enemmän porukkaa kuin viime kerralla, koska nyt oli Federico Vincentinia ja Ryan Otleyta, Humberto Ramosia ja Aaron Kuderia tuossa viimeisessä, jonka kirjoittajanakin oli Saladin Ahmed. Niin miten tämä toimi? Ossi, haluatko aloittaa vaikka? No, siis tämä toimi ihan hyvin. Tämähän jatkuu niin kuin siitä, mihin edellinen jäi. Tässä ilmeisesti alku on sitä samaa Norman Osbornin synnit-sarjakuvaa. Mm. Tässä on pieni pätkä sitä, ennen kuin sitten mennään tuonne vihreän menninkäisen paluuhun. Ja sehän oli niin kuin mun mielestä hauskaa seurattavaa tämä, kun hämähäkkimies ja vihreä menninkäinen joutuvat liittoutumaan ja se, että millainen sitten se heidän yhteispelinsä on. Sitä oli tosi hauska seurata ja tykkäsin siitä, että siinä tämä synninpäästäjä, mikä onkaan, niin sai Juggernautin voimat. Ja siis tämä design on niin semmoinen kunnon tommonen niin body horror monstrositeetti, herra jestas, siis tekee kipeätä katsoa tollasta, kun naamaa, siis leuka ja pää on kadonnut melkein kokonaan ja tuommoinen möykky vaan tossa. Ja Mm. sit tykkäsin tosi paljon siis erityisesti siitä, että toi Humberto Ramos on mun yksi lempi Spider-Man-piirtäjä. Mun mielestä sen tää tyyli, tämmönen hyvin leikkisä, niin, niin, Mm. ää,
liioittelee vaan sopivalla tavalla. Sopii tosi hyvin Spider-Manin maailmaan ja tosi hyviä niin kuin, ilmeitä ja eleitä ja hahmojen liikkeet, niin mä tykkään siitä tosi paljon. Niin oli aivan mahtavaa sitä lueskella. Eikä noin muutkaan, niin ei kun toi Ryan Otley myös erittäin hyvä. En ole hirveästi hänen töitään lukenut, mutta niin sopii hyvin Spider-Maniin. Aaron Cooderin hirveän suuri fani en ole ollut, mutta kyllä se ihan toimi tuossa lopussa. Ja ihan hauska sekin tämmöinen lisätarina. Mietin, että onko se otettu tuosta niin Miles Morales Spider-Manista, koska Saladin Ahmed ainakin tuohon aikaan kirjoitti sitä mun mielestä. Mm. Ja sittenhän siinä tavataan tämä Kottarainen niminen Mm. supersankari, niin sehän on Miles Moralesin Tötsipötsi nykyään sarjakuvissa, niin siinäkin mielessä mietin, että Pötsi. Tötsipötsi. Joo, se oli mulle siis uusi hahmo kanssa, kun mä Joo. luin. Mä olin vaan silleen, että kukas Mimmi tää on. Mm-hmm. Joo. Sitten se on ollut just se, että no viimeksi mä puhuin sitä, että mun oli hirveän vaikea niin kuin pysyä mukana ehkä kun lukee suomeksi. Nyt mä huomasin, niin kuin, että se tuntuu jo paljon helpommalta. Mä en tiedä, onko se muutenkin se, että koska yleisesti sarjakuvien lukeminen on ollut niin kuin mulle edelleen uutta, Niin. niin nyt mitä mä oon lukenut, nyt noi Marvel-sarjakuvat, mitä ollaan niin kuin käsiteltykin täällä, mutta nyt mä oon lukenut sitten vähän enemmän just jotain mangaakin ja tällaista, niin ehkä tottunut enemmän taas jo lukea niin kuin sarjakuvia. Nyt tähän tuntui paljon helpommalta hypätä, vaikka on vaan yhden lukenut suomeksi aikaisemmin. Mutta tätä oli niin kuin, nyt jotenkin oli helpompi seurata. En tiedä, mitä oli nyt. Ja tämä oli kyllä niin kuin, tosiaan, niin kuin mä sanoin viimeksi, että nyt kun ei aloittanut ihan kesken, että vähän on edes jotain niin kuin siellä taustalla, että toi yksi, koska viimeksi mun oli tosi vaikea niin tietää yhtään, että missä mennään, niin nyt kun tiesin vähän, niin tähän oli paljon kivempi. Mulla on nyt kasvavat odotukset tästä koko ajan. Ja mun mielestä oli niin kuin tosi kivan näköistä. Tietty Spotifysta kuuntelijat ei nyt niin kuin näe tätä, mutta mä näytän mun mielestä tämä oli ihan huikea aukeama. Jep. Tämä oli tosi hienon näköistä taidetta. Niin kuin, ja sitten just niin kuin sä sanoit noiden kunnon tiimapin tossa, niin se oli ihan super mielenkiintoinen. Ja sitten sit mä tykkäsin tästä, kun mua turhautti ehkä viime siinä osassa se, kuinka he miettii just sitä, että pitää pysäyttää se ja se pitää saada tajuaan ja näin. Mutta sitten tässä ne just keskusteli sitä, että no, että niinku, hänellä on niinku vapaa tahto ja hänen päätöksensä. Niin mä tykkäsin sit pohdinnasta sitten, miten se niinku eteni tähän. Joo, se oli mustakin niinku toimi oikein hyvin ja Joo. näytti myös hyvin sitä tavallaan, miten Peter Parkerin se maine ja historia niin kuin on siellä huomioitu. Että sehän on aina tehnyt tavallaan sen, mikä on oikein, ja nämä muutkin hahmot sitten sen huomioi, niin tuntuu tosi hyvältä, ja se, että yksi kerrallaan niin kuin he alkoivatkin muuttaa sitä kantaansa asian suhteen. Niin. Mitäs mestari itse, Nikke? No ensinnäkin yksi asia, mikä mua kiinnitti heti alussa huomioon, kun mä aloin tätä lukea, on se tämän Suomen Hämähäkkimies-lehden. Siinä on aina vähän tämmöinen outo niin kuin ladontatyyli ollut. Et esimerkiksi tälläkin kertaa tämä jatkaa sitä Norman Osbornin Synnit-tarinaa, koska se oli alun perin sarjakuvana niin kuin one shot, niin se viimeksi niin kuin vähän leikattiin kesken, ja tässä on ihan muutama hassu numero, tai muutama hassu sivu siitä numeron lopusta, mikä on tämän alkuun pistetty. Sitten tässä on tämä Vihreän menninkäisen paluu osa 1 ja 2, mutta sitten on jäänyt pikkusen vielä tilaa lehteen, niin sitten on vielä toi perheasioita tuonne niin loppuun pistetty. Sitten niin huomaa sen just, että suomenkielisen lehdellä on niin eri sivumäärä kuin esimerkiksi Jenkkien Amazing Spider-Man-lehdellä, niin sitten on saatu pikkusen niin kuin aina vähän niin kuin lisää, mutta tässä tapauksessa se tuntui hiukan oudolta, koska siinä oli tämän yhden tarinan niin kuin loppu, mikä aloittaa tämän. Ja mun mielestä niin kuin, kun tämä mikä aloittaa tämä Norman Osbornin Synnit, kun se päättyy tähän, jälleen YouTuben katsojille, tähän kohtaan, missä paljastuu, että siellä on menninkäisen puku ja siellä on katkeraan loppuun asti. Niin se on just
jatkuu. Ja sitten jatkuu tässä niinku periaatteessa täsmälleen Kyllä. vieressä Jep. sivulla. Se on niinku aina se vähän hassu jatkuu kohta, mutta Tuskin maltan odottaa jatkoa. Tarvitsee kyllä. vain kääntää päätä vähän sen. Niin ei tarvitse sivua kääntää, kun se Jep. kirjaimellisesti on Jep. samalla aukeamalla, niin Mm. se on niinku hauskaa. No tietenkin tässä on se asia, niin kuin mä sanoin, mun all time favorite pahiksi, vihreä menninkäinen. Viime jaksossa tai lehdessä meillä oli Norman Osbornia jo, mutta nyt hän pistää sitten sen puvun sieltä päälle ja lähtee sitten oikein kunnolla hulluttelemaan ja kurpitsapommitkin lentelee ja ne yrittää näitä synninpäästäjän porukoita siinä pysäyttää ja Spider-Man ei tietenkään halua tappaa, mutta kun menninkäinen nyt on menninkäinen, niin sehän on heti heittelemässä kurpitsapommilla siellä Kyllä. menemään ja siitä tulee hyvä niin kuin näiden kahden niin kuin se kemia ja se niiden historia, kuinka paljon ne on niin kuin vuosien saatossa aina niin kuin, keskenään taistellut ja menninkäinen aina kun vihreä menninkäinen on mukaan, niin aina joku kuolee ja usein niin kuin Peterille joku hyvin läheinen vielä saattaa joutua niin kuin, päästä joko kokonaan hengestä tai ainakin niin kuin pahoin niin kuin tai telotaan ja näin, niin mä tykkään aina siitä. Ja Ossi se hyvin sanoisi, että Humberto Ramos on myös yksi meikäläisen lemppareit hämähäkkimiehen piirtäjiä. Tietenkin Romita Junior, niin kuin mä aina monesti olen sen sanonut, on mun all time favoritti, mutta ehdottomasti Humberto Ramos on niin kuin kakkosena. Ja tässä on niin kuin tosi hyvä mun mielestä, miten mukavasti hän piirtellyt tällaisia pikkusen vekkulimaisia vihreän menninkäisen ilmeitä, niin se on niin kuin aina hauskaa, miten sieltä tulee tämmöisiä vekkule-ilmeitä, tai Nimenomaan. sitten nimenomaan se, mitä Ossikin taisi näyttää, niin just tämä sivu, missä Joo, toi, molemmat lähtee, niin tämä on ihan uskomattoman tyylikkään näköistä. Ja tämä on se yksi syy, miksi mä tykkään tosi paljon Humberto Ramosin tyylistä tehdä, ja se jotenkin sopii mun mielestä niin kuin Spider-Maniin. Ja mä tuossa mietinköhän mä sitä edellispäivää, että koska mä aina sanoin, että Romita Junior on mun lemppareja, mutta sitten nämä kaksi, ne on molemmat nyt tällä hetkellä tosi vahvasti mun lemppareita, että niinku, hyvänä päivänä Ramoskin saattaa mennä niinku ohitte, että se on mun semmoinen favoritti. Tästä taas nämä muut, Ryan Otley esimerkiksi, tai Federico Vincentini, mikä siinä alussa oli, niin on vähän semmosia, että ei ihan sitä samaa, mutta niilläkin on ihan hauskoja niinku tyylejä, miten ne tekee, mutta hauskin, mikä mulle tulee esimerkiksi mieleen näillä kaikilla, kun ne piirtää vihreän menninkäisen, niin se naamassa on aina ero, ne hampaat on erinäköiset. Tässä on tämmöistä kaksi niin kuin torahammasta, mitä tulee, kun Vincentini piirsi. Sitten kun oli Oatleyn vuoro, niin sitten oli semmoinen niin kuin hirveä irvihammas menninkäinen. Ja sitten vielä viimitteeksi, kun Humberto Ramos sen piirtää, niin sitten silloin taas niin kuin jostain syystä ihan niin kuin valkoiset suorat leikot. Ihan täydellinen hammasrivistö tässä. Niin mietin, mitä tässä tapahtuu aina niin kuin välillä. Muuttuuko Norman kävi nopeasti Osbornilla hammaslääkärissä siinä vai numeroiden välissä. Vai kuuluuko nämä hampaat siihen niin kuin maskiin vaan, että että onko hänellä aina päässä niin kuin erilainen maski ja ne hampaat on sitten myös niin kuin samalla hiukan erinäköisiä. En tiedä, mutta tämä on just sitä niin kuin taiteilijan vapautta. Ne saattaa piirtää ihan eri lailla. Toinen, mistä tulee hyvin vahvasti esiin, oli tämä, kun Ossi puhuisi just tästä, kun tämä synninpäästä ja saa nämä Juggernaut-voimat, niin siinäkin kahden kuvittajan erilaiset näkemykset. Et ensin on tämä tämmöinen mörrinkäinen, kun pääkin on tämmöinen tosi mielenkiintoinen. Ja sitten hetken päästä siellä oli Humberto Ramos piirtämässä, mikä sitten taas piirsi sen niin kuin tosi erityylillä. Siinä on sitä samaa, mutta selvästi sellainen niin kuin hiukan omanlaisensa tyyli. Että tässä esimerkiksi
kun otettu toi kuva tuossa. Mä olin Niin, just samaa näyttämässä Joo. niin tuossa mun ihan. mielestä tässä tulee mieleen, että jos ei lukisi tätä, niin tämähän on niin kuin kaksi ihan eri hahmoa, kun ne näyttää ihan Niin, no. selvästi. Että tästä tulee enemmän mieleen toi DC:n Clayface jotenkin, että niin kuin muodostuu vähän sen näköiseksi hahmoksi. Jep. No niin kuin aina hauskaa, Vähän miten selkeämmät niin kuin päänrajat siellä. Niin, ja tämä on Niin. jotenkin tosi jännää, kun miettii, että kun tämä on niin kuin täsmälleen niin kuin suoraan jatkoa, niin sit kun se taiteilija niin kuin vaihtuu, niin siinä on niin kuin tosi jännää, että se ei niin kuin periaatteessa tiedetä yhtään, mitä se toinen kaveri on tehnyt. Ei ole niin kuin aikaa sellatti ihan hirveästi niin kuin perehtyä siihen toisen kuvitukseen, kun tahti on kova, niin sit vaan suurin piirtein tietää, että okei, se teki tällaisen, niin kuin tämä hahmo sai Juggernautin voimat. No niin, mä teen sitten omanlaisen tyylin. Ja se on niin kuin hauska jotenkin, sit kun sä luet tämmöistä just, mistä sä luet ne ihan peräkkäin, niin sitä huomaat oikein tosi paljon tällaisia asioita, kun piirtäjä vaihtuu, niin okei, nyt vaihtuu tosi niin kuin jännän näköiseksi. Totta kai tässä vielä sit enemmän, jos miettii, niin pikkusia asioita, mitä näkee myös, niin kuin Hämähäkkimiehen puku muuttuu kans pikkusen niin kuin hiukan erityisiä yksityiskohtia, esimerkiksi jokaiselle silmät saattaa olla hiukan erinäköisellä tai muuta, niin kans mielenkiintoista. Mutta palatakseni siihen, mitä mä tykkään taas tästä tarinasta, niin mä oon sitä mieltä, että tämä on just tosi mielenkiintoinen tämä Nick Spencerin kausi, ja kuten mä myös sanoin viime jaksossa, mä oon lukenut nämä alun perin englanniksi silloin, kun tämä Nick Spencerin juoksu oli menossa, ja mä tiedän, mihin me ollaan menossa tässä niin kuin seuraavaksi, ja mä en malta odottaa, mä pääsen taas niin kuin uudestaan lukemaan sen. Et siitä on jo pikkusen aikaa, niin siellä on erät niin kuin, asiat esimerkiksi jäänyt niin kuin hämärää, että ei välttämättä muista, että mä tiedän heti seuraavat pari numeroa ehkä, mitä tulee tapahtumaan, mutta sitten sen jälkeen on jo vähän semmoinen, että jaha, mitä siinä sitten tapahtukaan, niin odottaa just innolla. Ja jotenkin mulla tulee taas se nostalginen fiilis, niin kuin mä sanoin silloin, kun mä teininä luin Hämähäkkimies-lehteä aikana, ja siinä oli vihreä menninkäinen, niin tässä on taas se, niin jotenkin se vielä enemmän se nostalgia tulee mukaan, ja sitten se, kun sä luet nimenomaan just suomeksi tätä lehteä, niin se on semmoinen ai että. Ja sitten taiteesta, mitä mä en maininnut, niin tämä Chris Bacallon ja Tim Towsedin tämä kansitaide, tämä on myös, mä tykkään tosi paljon. Tässä on taas hyvin erinäköinen niin kuin tyyli tästä vihreästä menninkäisestä, ja sitten Spider-Man on noin synninpäästä ja joukot tuolla taustalla, ja tämä on niin kuin tosi tyylikäs, ja tämäkin oli... Ja siis värien käyttö tässä kannessa on mun mielestä myös tosi hyvä, että niinku, koska Bacallon tyyli, siis mä rakastan sitä, mutta se on välillä vähän sekalainen, mutta se, että siinä on niinku sille, että nämä kaksi päähahmoa on niinku vahvasti väritettynä ja muut on vähän tuollainen niinku harmaasävyissä, vähän vihreät sieltä, niin se loistavalla tavalla niinku tasapainottaa sitä ja tekee siitä tosi iskevän. Joo, siis nämä on niin kauniita katsottavaa oikeasti, että mä nyt en omista vielä niinku fyysisenä muuta kuin nämä justiinsa, mutta se, että kun nämä näyttää oikeasti niinku ihan sikahienoilta, mutta on ihan kiva katsella. Ja sitten mä voisin vähän backtrackkää nopsaa tässä, mitä Nikke sanoi joskus, en mä tiedä, 1 000 000 vuotta sitten, tuosta justiinsa, niin kuin kiva toi just Spider-Manin ja Normanin toi niinku niiden historia ja tausta ja tälleen, niin se, että kuinka se niinku tietty se on tiedossa suurimmalla osalla, mutta vaikka se ei olisi, niin mun mielestä se tuotiin tässä kuitenkin kauhean kivasti. Mä hiirenkorvia laittanut tänne välillä niinku näihin mun lempparijuttuihin. niin, mutta mä tykkäsin täällä just sitten, että kuinka täällä Norman sanoikin justiinsa, että kuinka kauan olemme piinanneet toisiamme. Minä kutsun sinua hölmöksi. Sinä nimität minua hulluksi. Tapaan jonkun rakkaasi. Ja sinä telkäät minut tällaiseen paikkaan hirvittävän noidankään. Niin mä nauroin tuolla oikein. Se oli niin jotenkin hirveän kivasti tehty. Ja toi mun mielestä hirveän hauskat pari ruutua. Joo, kyllä. Ja siis siinä on jotenkin hauska silleen niin kuin toi justiinsa, että joo, että mä aina välillä sitten tapan jonkun, jos sä välitä, mutta sitten sinä telkäät minut vankilaan, niin kuin miten kehtaat. Siinä sai jo kuultua sen niin kuin äänen siinä taustalla, sillä, että kun mä viimeksi vähän puhuin sitä, että mun oli tosi vaikea niin kuin hahmottaa näitä ja tälle, niin tossa pääsi jo siihen, että, oikein, niin kuin, että miten se sanoo sen ja tälle pääsee vähän kiinni paremmin. Ja toinen, mikä mun mielestä on hyvä, niin on
on missä Peter kertoo, että miten me toimitaan. Mennään mun säännöllä. Mm. Kukaan ei ja sitten pommi lentää ja heti se on tappamassa. Niin kuin, toinen ei edes Jep. sano lauset loppuun, että kukaan ei kuole. Ja jätkä jo heittää sinne Jep. kurpitsapommiin ja siellä räjähtää. Ja Jep. niin kuin, Mm. se hulluus, kun toista ei kiinnosta vaan pätkääkään. Niin kuin kasuaalisesti. Ei kiinnosta. Sitten tulee mieleen Ei. just se, että kuin semmoinen kunnon psykopaatti hulluus sieltä aina tulee, niin kuin, että niin, mennään omilla tyyliin. Mutta sitten, ei nyt lähdetä ehkä hirveästi spoilaamaan, mutta tässä tulee vähän tämmöistä, että ne ottaa myös niin kuin sitä, että pitää toimia yhdessä. Ja niin, mun mielestä se on niin kuin hyvä, että siellä Norman ei lähde suoraan niin kuin tappamaan Peteriä, vaan selvästi vähän tarvii apua. Ja niin, mutta silti samalla hänellä on se joku isompi suunnitelma, minkä takia hän on se Ravencroftin se pomo siellä, mitä hän sen avulla niin kuin suunnittelee, mikä on taas se hänen ultimaattinen niin kuin, kostonsa hämistä kohtaan tai niin kuin muuta maailmaa, niin se on myös mielenkiintoinen. Ja just niin kuin, kyllä tämä oli just sellainen, että kun tämä loppui tähän, niin kyllä mä niin kuin hetki aikaa mietin, että okei, se on kuukauden odotus, vai olisiko joku Marvel Unlimited-tyylinen tai jotain? No en lähtenyt sinne, koska mä ajattelin, että saadaan se semmoinen fiilis, se kerran kuukaudessa tuleva hämähäkkimieslehti. Ja sitähän me ollaan täällä nimenomaan just arvostelemassa, niin onhan se nyt mukavaa, niin, että pääsee Kyllä, se siihen odotus on osa fiilikseen. sitä. Nimenomaan, niin kuin silloin joskus aikanaan. Tai niin kuin, miten mä nykyään luen tietty näitä uusiakin Amazing Spider-Man-lehtiin, siinä on se odotus, joskin niitä tulee sentään pari kertaa kuukaudessa, että ihan niin kauan ei tarvitse odottaa kuin tämän kanssa, että niin, niitä voi lukea vähän nopeampaa tahtia. Kyllä. Joo, mäkin siis niin kuin yleisestikin musta on aina niin kuin tosi monissa tarinoissa aina hauska nähdä, kun kaksi tällaista pitkäaikaista niin verivihollista joutuu liittoutumaan, ja tässä oli just sitä energiaa, että Jep. niin, kumpikaan meistä ei tykkää tästä, mutta nyt on vaan pakko, kun on tällainen isompi uhka, joka on vaaraksi meille molemmille, niin se oli jotenkin tosi toimivaa. Ja no sitten täällä nyt mulla pomppasi kanssa, niin kuin viimeksi puhuttiin vähän, että mulla meni ihan ohi, että siellä on se joku kaltainen niminen tyyppi taustalla. Ja, niin, en mä tiedä, se vaan jäi jotenkin silleen se nimi mieleen, että kaltainen on tulossa. Ja mä vaan mietin, että okei, minkä kaltainen se on, että onko se niinku Sun kaltainen, mun kaltainen. mun kaltainen, niin Niin. jännän kaltainen, pelottavaa. Tai Eikö mikä se kaltainen, kyllä. että... Iik. Mutta niin, ehkä sekin sitten selviää, kun tarina etenee, että minkä kaltainen sieltä tulee. Jos onkin tosi mukavan kaltainen, niin eihän sitten ole mitään hätää, että kaikki onkin vaan hämäystä, että Mutta oikeasti. tämäkin lehti aika hyvin niin kuin menee siihen, että se kaltainen on niin se semmoinen taustalla vaikuttava, että sitä ei niin kuin liikaa väkisin lähdetä tähän tunkemaan. Että kyllä tämä homma on niin kuin nimenomaan Spider-Man, Green Goblin ja sitten tämä Sin Eateri, synninpäästäjä, joka siellä sitten niin kuin on se hänen joukkonsa. Et ei nyt lähdetä, no pikku Jugernautti siellä on mukana menossa eräällä tavalla, mutta siis niin kuin sanottiin, että ei lähdetä sitten sen enempää sinne sentään tunkemaan, paitsi ne muutama hämähäkkihahmo, joka siellä myös pyörähtää, niin kuin viime numerossakin oli niitä omia mietteitään kertomassa, mutta ei ole semmoinen täysin täyteen ahdettu. Se oli kyllä sinänsä hauska silleen, että niin kuin tähän on laitettu toi Norman Osbornin tarina, ja että se tavallaan viime numerossa loppui siihen, että oi vitset, sieltä tulee Juggernautti, ja sitten se on ammuttu ja sen voimat on vienyt joku toinen, että se tuntui silleen tavallaan vähän huvittavalta, mutta toisaalta siellä kuitenkin niin pahissaan Juggernautin voimat, joten kyllähän se siinä mielessä ajaa samaa asiaa näin niin kuin fyysisenä uhkana, varsinkin kun tämä tarina nyt ei suoranaisesti muuten liity siihen hahmoon mitenkään, niin sillä lailla, mutta on siinä oma tämmöinen hupaisa niin touchinsa sitten. Ja siinä vähän huomaa ehkä sen, että se on niin kuin selvästi ollut tommonen yksi oma erikoisnumeronsa se Norman Osbornin synnit, että sitä ei niin kuin välttämättä, että se on pakollinen samalla lailla luettavaksi, jos niin kuin olisi Jenkeissä kerännyt näitä yksittäisinä numeroina. Mutta kyllä mä tykkään siitä, että se oli liitetty tähän, että se kuitenkin
on Jep. ihan hyvä osa tätä kokonaisuutta. Joo, ja nykyään on paljon myös niitä sellaisia, Amazing Spider-Man-lehdellä on aina välillä sellaisia piste 5 Mm, numeroita niin sanotusti, mikä vähän laajentaa sitä tarinaa, mutta on lopulta niin, että se ei jatka sitä päätarinaa, niin kuin, että niitä ei ole pakko lukea. mm, Ja tämä oli just sellainen, mä luin meinaan just tässä uusimpia niin Amazing Spider-Mania, niin siinä on tullut siinä viimeisen 10 numeron aikaan on tullut 2 sellaista piste 5 numeroa, tai tässä tapauksessa piste death, koska ne on sillä nimellä liittyy vähän mm, kuolemiseen ja näin, mutta niin mulla jotenkin huvittaa se, että siellä on niinku 2 semmoista tullut, ja tämä uudempi, mikä tuli, niin siinä ei käytännössä edes ole Peter Parkeri mm, ollenkaan, tai Spider-Man, vaan se liittyy täysin niihin muihin hahmoihin, mitä siinä niinku mm, itse päänumerossa on nähty, niin se on niinku hauska semmoinen tyyli. Että tässä sentään pikkusen liittyy itse Spider-Man ja niinku, mm, näin mukaan, että ei ole niin täysin irrallinen mm. kuitenkaan. Jep. Mutta sillä kyllähän se auttaa niinku sit syventämään sitä kokonaisuutta just sillä lailla, että, Mm. että tässäkin se justiinsa, että siitä kuvattiin näitä hämähäkkinaisia, jotka siellä suunnitteli tätä, niin sitten kun ne tulee sinne NS-päätarinaan mukaan, niin sitten siinä on katsoa ja lukijalla on vielä enemmän sitä kontekstia, että mistä on Mm. kyse. Mä Niin. tykkään, että sä jätit Miles Moralesin siitä pois, pelkät hämähäkkinaiset mainitsit. Niin sekin oli siellä. Se oli myös No, siellä. mutta hän saa niin kuin olla kunnianainen sitten. Minä olen valtuutettu sellaisen arvosanan antamaan, totta kai. Hyvä. No miten sitten, viimeksi puhuttiin myös suomennoksesta, ja Jennalla oli jotain, mikä särähti tässä, kun luki suomeksi ja näistä suomennoksista, niin miten nytten toimi? Särähtikö No joku mulla oli sieltä? viimeksi silloin jo, mä näin hirveästi vaivaa siitä yhdestä lauseesta siellä. Mm. Mutta siis nyt ei ollut mitään. Nyt oli niinku, ei ollut mitään, mistä mä olisin nähnyt vaivaa. Ja kun mä tykkään nähdä vaivaa asioista. Eli meidän opettajakin on tyytyväinen, joten se on hyvä homma. Tai sitten Joo. joko suomennoksen taso nousi, selvästi otettiin heti Eikö siinä oli onkin viimeksi vaan tästä. se tällä haavaa, mikä mua häiritsi, että mä en Niin. sitä ymmärtänyt. Se oli se yksi asia. Ja sitten mä Joo. takerruin siihen. Mutta tässä ei ollut. Tässä oli kivasti, niin kuin mä sanoin tuossa toi yksi pätkä, mitä Normankin sanoi, niin kuin tässä oli tosi kivasti, että sitten sen äänen kuuli jo siinä. Mm. Mutta Joo. joo, en löytänyt mitään ärsyttävää virhettä. Jep. Mullakin siis lähinnä, siis ei mitään virheitä tällaisia, mutta siis jäi niinku soimaan päässä se nimi Kaltainen sillä lailla. Niin, Ja sitten niin pieni englannin oppituntihan se oli sitten, kun mä oon tottunut englanniksi lukemaan, ja siellä on siis Starling on tää nuori tytö, joka me tavataan tuossa lopussa, että Starling on Kottarainen ilmeisesti Kottarainen, kyllä, just oli sanomassa, No, että kiitos, opin, koska että mä se on siis- suomeksi No niin, Kottarainen. koska mä just mietin, että mikä hän oli sitten englanniksi, niin tässä tuli vastaus mun kysymykseen. Mä Joo. sen kohta, mutta ihanaa, että vastasit jo etukäteen. Kyllä, eli Starling on Kottarainen, ja näin me opimme ilmeisesti vähän biologiasta, jos kyseessä on suora suomennos. Ja samalla niin kuin, onpas herttainen nimi kyllä, ja Pönsöpö. on Niin, sillä kun lailla. vaari on Oo. vulture. Niin, korppikotka. Korppikotka, niin siinä Kottarainen, se on jotenkin hauska. Kyllä, Ei Ja kuulosta yhtään niin pahalta ei niin. tai pahaenteiseltä. Jep. Siitä pitää sanoa, että mä tykkään niin kuin tästä, että tässä vähän näkyy se, että miten on ehkä haettu, miten elokuvat on ehkä vaikuttanut tähän, että niin, koska ekassa Spider-Man Homecomingissa me nähdään, että Vulturella on siinä tytär, joka on tummaihoinen ja tällä lailla, mutta se oli tämä Liz Allen, joka taas on, no ei nyt ihan äärimmäisen erilainen kuin sarjakuvissa, mutta ei sitä tohon rooliin enää pysty laittamaan, että hänhän on, oliko se nyt niin kuin semmoinen Alkemaksin bisnesjohtaja näissä sarjakuvissa, ja niin on tehnyt lapsia Harry Osbornin kanssa ja vaikka ja mitä, mutta niin se, että kuitenkin tuodaan tämä idea, okei, mutta Vulturella voisi olla joku tämmöinen nuorempi, ja sitten se onkin niin kuin lapsen lapsi, ja tämä oli hauska tämmöinen pikkuinen tarina, että totta kai se vaari on ehkä antanut vähän vääränlaisen kuvan siitä omista pahallisista puuhistaan, että niin. Toki en sitten tiedä, että oliko se vähän liiankin helppo, että miten nopeasti se sitten usko tätä, että niin. Joo. Mutta Niin. toki siinä vähän ehkä implikoitiin, että se on niinku tavallaan tiennyt koko ajan, mutta
Niin, mutta ehkä minä huijasin itse itseäni, että ehkä siinä on enemmän se. Mm. Niin. Mutta Mm. tykkäsin tuommoisesta pienenä ekstrana On, täällä. En on. tiedä, että tuleeko minkä verran hahmoa näkymään tässä Spencerin ranissa, vai oliko se vaan semmoinen, että etsitään nyt joku tämmöinen Mä en, lyhyt täyte tänne. niin, mulla on kanssa, sit on niin paljon aikaa, kun Spencerin ranni oli niin kuin tässä kohtii, niin Mm, mäkään en muista ulkoa, mutta mä lähdin vaan miettimään, että kun nämä tämän lehden tarinat on siitä Norman Osbornin synnit, mutta sen lisäksi Amazing Spider-Man mm, numerosta 49. Ensi numero on 50, niin onko siellä mahdollisesti, mennäänkö siellä sinne, aletaanko tiisaamaan ehkä jonkun näköistä Sinister Six porukan mm, tulemista sieltä, jos Kuuden kopla ja Korppikotka tekee sitä kautta paluuta ehkä, niin tuleeko tämä Kottarainen myös niin kuin mukaan millä mennään, että haluttiinko siksi ottaa tämmöinen pikku tiiseri. Nämä on hauskoja sellaisia pikku ajatuksia, koska mulla ei ole mitään muistikuvaa, että tuleeko sieltä seuraavaksi sellainen, mutta tämä oli asia, mitä mä rupesin niin kuin miettimään. Ja Mm. sitten yksi, mikä on aina, kun mä tykkään, kun näissä on, niin kuin mä sanoin viimeksi, kun tässä on tämä Ärmään niin kuin alkupuhe, mikä on jep, tässä heti ekasivulla, mutta Mm. tästä puuttuu se loppupalsta, koska tilaa ei ollut sille enää ollenkaan, niin mm, oli niin täynnä, että vähän ikävä, jos joku sitä kaipaa, mutta kyllä mä sitten osittain mietin sitä, että sulla ei ollut palstaa niin kuin tilaa, sitä yhtä sivua, mutta kyllä sulla tämmöinen yhden sivun verran, missä on niin kuin muutama lause tekstiä, niin siihen mahtuu kyllä helposti mukaan, että se ei ole ongelma niin, eikä mikään. mä tosin tuossa saattaa olla tulla taitto vastaan, Mm. Niin, se voi olla. että se, koska sä haluaisit, se kirjepalstahan pitäisi olla siellä lopussa, jos se Ei laittaa tolleen välttämättä. keski. Ai, Olihan kirjepalsta silloinkin joskus 90-luvulla paljon kun luin, niin se saattoi tulla ihan yhtäkkiä keskellä lehteä joo, niin kuin okei, vastaan, että se ei aina ollut lopussa. Niin okei, no, mietin vaan, että siis sekin olisi ollut mahdollista varmasti saada. Mutta sitten voi kun olla. miettii, että se on kuulunut ihan selvästi tähän niin kuin mukaan, Mm, tämä äskeinen sivu, mitä mä näytin, minkä mä just kadotin, niin, niin. Mutta Mm. kun miettii tätä ihan viimeinen sivu, niin tämähän on tällä takakansi sivulla Niin. tämä niinpä, viimeinen kuitenkin, että siinä on käytetty kyllä sit kirjaimellisesti niin kuin ihan jokainen, ettei ole sitä niin sepä kuin se. saatu, että ilmeisesti haluttu pitää, koska mä nyt oletan ainakin, että tämä kuuluu siihen alkuperäiseen, tämä missä yksi teksti siellä on ollut, että tämä on ollut varmaan myös Mm, Jenkkilehdessä sitten se on haluttu se voi pitää olla, ja sit sitä ei saa mukana. tietenkään poistaa, että se kuuluu osittain siihen. Mm. Mm. Joo, mä en tiennyt, että ne on välillä ollut ihan keskellä lehteä ne kirjepalstatkin, koska mä kuvittelisin, että se jotenkin rikkoisi saman tien tavallaan ton rytmin, Niin, Mm. mutta niin. joo, Mutta no, siis eiköhän niitä kirjepalstoja ehdi olla siellä tulevaisuudessakin, että ilmeisesti ainakin seuraavassa numerossa, niin niin, tässä mun sepä mielestä se. alkujutussa sanottiin, että laittakaa ihmeessä kysymyksiä, kommentteja, Mm. pureudutaan taas ensi numerossa, jolloin juhlitaan pariakin seittisankarin virstan pylvästä. Niin, Oho, oho, eli oho. Nick Spenceri numero 50 ja sitten taitaa olla se suomenkielinen lehti 45 vuotta, niin päästään Niin. taas nauttimaan siitä. Yksi maininta vielä tässä mikä mua nauratti, kun tässä täällä takakannessa on tämä Egmontin mainos, että voi tilata Hämähäkkimies-lehden netissä, puhelimella, sähköpostilla. Mua huvittaa toi jotenkin tänä päivänä toi puhelimella, että siinä on puhelinnumero, että voit soittaa ja tilata itsellesi puhelimitse niin tämän lehden, jos siltä tuntuu arkisin 8-18 välillä, sinne voi soitella. Että Mm. ei muuta. Siinä voi YouTubesta katsoa, miten voi itselleen tilata tämän lehden. Kannattaa käydä katsoa, jos haluaa. Siellä oli ainakin Mm. hetki sitten joku ihan hyvä tarjouskin menossa, millä sai todella edulliseen hintaan. Olikohan se joku puoli vuotta, mikä Mm. sai jollain Jep. 30 allekin. Taisi Mm. olla ehkä jopa niin. Kannattaa Ja aika ihmeessä käydä. useinhan noissa on se, että niin kuin mitä pidemmäksi aikaa tilaa, niin sitä isompi se Edullisemman. alennus yleensä. Mm. Kyllä tämä niin kuin mukavaa luettavaa on, että uskaltaa suositella. Ja Joo. tuosta kirjapalstasta tuli mieleen, että kun meillä on täällä kuulijoita, kun niin alatte tuota lehteä lukea, niin lähettäkää
tuonne kirjepalstalle sähköpostia ja mainitkaa siellä, että Marvel Podcast Suomeen kannattaa kuunnella ja että sitä kautta löysitte ton lehden, niin Se on sitä täysin kautta totta. kaikki hyötyvät. Mm. Kyllä, kyllä. Oliko meillä vielä jotain, mitä te haluatte mainita tästä lehdestä? No, mä mainitsin sen, että musta oli kiva lukea Hämähäkkimiestä ja Mm. ää, oli kivoja kuvia tässä, mä tykkään niistä, ja niin, en mä tiedä, ei mulla oikein, siis on tosi hyvä kokemus ja jää semmoinen, että odotan innolla taas seuraavaa Mm. Mm. numeroa ja siitä, että päästään siitä taas juttelemaan, että hirveän niin kuin, syviä ajatuksia ei välttämättä vielä ole, mutta eiköhän niitäkin sitten tule pikkuhiljaa, kun tämä tarina enemmän aukeaa ja Mm. Mm. päästään siihen kokonaisuuteen kiinni, että, Mm. mutta joo. Siis nimenomaan, ja tämä just se, kun on vasta pari numeroa ollaan tässä nyt luettu mietteitä kerrottu, ei ole se semmoinen, hypättiin kaikki siinä mielessä keskellä, vaikka niinku Mm, olikin tuttuu tämä näin itselle, mutta niinku hyppää keskellä, niin ei muista täysin, että mihin tämä on mennyt aika, mitä on tapahtunut niissä edellisessä 48 numerossa, tai mitä jep. tässä on ollut, niinku, että ö, ö, on semmoinen, että ei siitä välttämättä heti olekaan sellaista niinku isompia. Tämä oli kuitenkin alun perin myös tämä meidän tarkoituskin, että nämä on hieman lyhkäisempiä Mm. lisäjaksoja, nämä Niinpä. seittiarviot, niin niille, jotka ei välttämättä aina jaksa kuunnella meitä sitä 3 tai 4 tuntia, niin voivat myös kuulla lyhyempinä annoksina meitä. Mutta Mm. silti siitä huolimatta täytyy aina kysyä se kuuluisa kysymys. Ossi, onko sinulla Ö, jatko? e, on. Ei. Yhden mä vielä sanoin, että siis se mikä tässä nähtiin, että kun puhuttiin siitä, että hypätään kesken kaiken niin tarinaan mukaan, niin tässä numerossa näkyy kuitenkin se, että kun sä saat sen toisen numeron, niin sit sä et enää ole kesken kaiken, vaan sä oot sitten jo mukana. Että niinhän se Jennakin sanoi, että se oli helpompi Mm. hypätä sitten tokaan numeroon, että niin lyhyt on se kynnys. Jos te mietitte, että voiko sarjakuviin hypätä mukaan, niin kyllä Mm. voi. Osta 2 numeroa, niin toisessa numerossa tiedät tismalleen, missä mennään. Niin ja hei, meilläkin oli se hyvä, että on kirjaimellisesti tämän vuoden kakkosnumero, niin ei tule Mm. sekään ongelma, että on ykkösnumero ja kakkosnumero, niin Kyllä. ollaan niin kuin heti kärryllä, että ei tarvitse sitä muistaa, että mikä numero se oli, ja me ollaan taas sen verran kuitenkin myöhässä niin sanotusti tämän jakson kanssa, että eihän sitä nyt tarvitse enää kuin pari viikkoa odottaa, niin sittenhän sieltä tuleekin jo postilaatikkoon se seuraavakin numero, niin Nimenomaan. voi ottaa. Ja tosiaan viimeksi kun mä sanoin, niin että saattaa löytyä aiempia numeroja Egmontilta, niin mehän saatiin Egmontilta, kiitos vaan Ärmäki, oikein Kyllä. Ärmältä saatiin vastausta, että valitettavasti Egmontilta ei löydy aiempia numeroita, että kannattaa ihan käydä sitten divareista tai muualta etsimässä niitä, mutta esimerkiksi me ollaan Tampere-kuplille menossa Kyllä. loppukuusta, ja siellä on aivan varmasti näitä myyntipisteitä, mistä saattaa myös löytyä ihan tätä kotimaista Hämähäkkimies-lehteä irtonumeroina. Et siellä on varmasti SS Libricon ja Turun sarjakuvakauppa ainakin myymässä sarjakuvia siellä, niin varmasti löytyy näitä, ja siellä ollaan jotain jo esittelemässäkin ehkä, mistä me ollaan Joo. puhumassa meidän seuraavassa, Kyllä. tai ei seuraavassa jaksossa ehkä, mutta tässä meidän Niin. Tampere-kupli-livessä No kun puhutaan. tässä on hyvä paikka mainostaa, että jos tykkää Kyllä. kuunnella näitä, kun me puhutaan sarjakuvista, niin mikäs olisi sen parempaa kuin kuunnella, kun me puhutaan sarjakuvista livenä ja vielä kavereitten kesken. Niinpä, siellä me ollaan Tampere-kuplissa siis. Virallinen päivämäärä ei ole ihan 100 varma, mutta alustavassa ohjelmassa meidät on laitettu lauantaille 29. päivä. 29. päivä 3. kello 13.00 tunnin paneeli Marvel Podcast Suomi ja Sarjismiehet. Yhdessä siellä keskustellaan tästä Egmontin uudesta Daredevil-tekijänä Frank Miller osa 1 kirjasta. Ja tulee siis varmasti aivan loistavat keskustelut, kun siellä on 6 nörttiä jauhamassa julkeasta perkeleestä teidän kaikkien edessä. Joten tulkaa siis Tampereelle, Tampere-talolle. Sanoppa se päivämäärä vielä uudestaan. 29.
29.3. kello 13.00 luultavasti. Meidän someista tulee kyllä sitten varmasti tarkka aika sitten, kun se on virallista ja varmistettu, mutta nähdään siellä. Ja tosiaan, Nikke, anteeksi, että keskeytin sut aiemmin, mutta haluatko sä nyt kertoa mulle, että mitä mä voin tehdä näille herkille korville, kun nämä kuulokkeet ei auta asiaa ollenkaan? En mä halua. Se meni jo. Ai, Se meni jo. okei. Hitto vielä keskeyttää kesken kaiken. Mutta jos te haluatte tämmöisen hieno MPS-lokolla varustetun mukin tai hupparin, vaikka no on siinäkin huppu, että voi herkillä korvilla laittaa, mutta jos semmoisia haluaa ostaa, niin ole kuten Jyrvinen ja osta koko sarja. Todellakin. Nimenomaan voit tilata ihan mitä vaan MPS-lokolla varustettuja tuotteita. Itse asiassa meidän MPS-shopista, tai Leffahullu shoppi se myös on samalla, niin mä lisäsin sinne tuommoinen 30 uuttakin MPS-logolla varustettua tuotetta, että siellä on nyt varmaan semmoinen 120 eri tuotetta, mihin sitten saa MPS-logon ja voi itselleen ostaa ja nauttia ja näyttää muille, että tämmöinen mahtava podcasti on, tai kun juot sitä aamukaffetta tämmöisestä, niin tulee varmasti se fiilis, että pitäisikö kenties kuunnella joko MPS:ää tai hienoa Herkät korvat biisiä, jonka me lurautamme ilmoille aivan tuota pikaa. Ole hyvä, Ossi. Herkät korvat, minulla on herkät korvat, kun pakkanen niihin puree, mikä minua auttaakaan? No sehän on tietenkin minun Marvel Podcast Suomi MPS. MPS, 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 piponi, jonka laitan korvilleni. Ja sitten kyllä lämmittää, kun on herkät korvat, herkät korvat, herkät korvat, herkät korvat. Ja sitten päälle MPS-mukista hörpin vähän jotain lämmintä juotavaa, niin kyllä helpottaa ja herkät korvat kiittää. Kiitos, kiitos, Mahtavaa, kiitos, mahtavaa, kiitos, mahtavaa, kiitos. mahtavaa. Eli tehkää kuten Ossi sanoi, käykää ostamassa MPS-tuotteita. Voitte näyttää kaikille, että on hieno mahtava podcast ja ehkä siitä meillekin tulee sitten joskus pikkusen fyffendeerusta, kun saadaan se raja menemään rikki, minkä ne siellä vaatii, että täytyy ylittää, että ne jotain haluaa meille lähetellä. Mutta kiitos etukäteen, jos näin on. Ainakin Jyrviselle, joka tilasi puolasoppia kerralla ilmeisesti kotiinsa. No olihan siellä muitakin, jotka on niitä tilannut, mutta hän nyt vetäisi kerralla varmaan sen puolasoppia tyhjäksi, niin kiitos siitä. Arvostamme todella, todella suuresti. Todellakin. Kiitos, mahtavaa. Oliko sitten jotain, mitä Ossi haluaa vielä mainita? No lähinnä sen, että käykää tsekkaamassa myös Kuvakarju-kanava, jossa minä teen kaiken maailman videoarvosteluja. Esimerkiksi tästä Daredevilista puheen ollen. Siellä on Daredevil Born Again jaksojen spoilerisia arvosteluja. Joka viikko tulee uusia. Käykää katsomassa. Leffahullu podcast-kanavalla löytyy kaikenlaista leffa-arvostelua ja haastatteluja, ja nythän siellä alkoi myös uusi sarja nimeltään Ensifiilikset, jossa Nikke ilmeisesti arvostelee eri sarjojen ensimmäisiä jaksoja, tai vähän niin kuin fiilistelee, että mitä siinä alussa on tapahtunut, ja ellen väärin nähnyt, niin sielläkin saatti vähän Daredevilistä mainita siinä ensimmäisessä Ensifiilikset jaksosta. Ja totta kai, jos niin, nyt kun Daredevilistä puhutaan, niin pitäkää meidän kanavaa silmällä, painakaa YouTubessa peukkua ja tilaa nappia ja laittakaa kellosta muistutukset ja voitte te missä tahansa muuallakin meitä seurata, niin saatte tietää, että milloin ehkä puhutaan vaikkapa Daredevil Born Again-sarjasta, koska todennäköisesti siitä joskus puhutaan, kun se kerran siitä tulee. Ja muutenkin, kun meidän jaksot tulee vähän milloin sattuu, niin kyllä se auttaa, kun seuraa meitä
kaikkialla, niin tietää sitten, että milloin uutta jaksoa pääsee kuuntelemaan ja katsomaan. Ja missä te meitä seuraatte? No tietenkin Instagramissa, Facebookissa, TikTokissa. Kaikkialta löytyy Marvel Podcast Suomi nimellä. Lisäksi me heilutaan Facebookissa Marvel Hullut-ryhmässä. Sinne voi tulla juttelemaan meidän kanssa Marvel-jutuista ja jakamaan vaikka omia ajatuksiaan. Ja onhan meillä sitten tämä aivan huikean muikea Discord-ryhmä, jonne myös pääsee, kun pyydätte vaan meiltä linkkiä, että ne linkit, mikä tuolla alhaalla lukee, ne on vanhentunut aikoja sitten ja tällä lailla, mutta pyydätte vaan, niin kyllä te uuden linkin saatte ja pääsette mukaan keskusteluihin, ja ei sitä koskaan tiedä, että mitä kaikkea sieltä seuraa, että pääseekö pelaan Rivalsia porukalla, tai tehdäänkö me joskus jotain miittejä vaikkapa, ja kaikkea tällaista. Kuplilla. Tampere-kuplilla nyt ainakin nähdään, että tulkaa sinne kaikki. Ja niin, ei kai sitten. Siinä ne kaikki kai oli kutakuinkin. Marvel Podcast Suomi on myös leffamediassa, että sieltä voitte käydä katsoa, mitä muut leffanörtit ajattelee elokuvista ja muista jutuista. Kyllä nekin jo puhuu joskus Marveleista. Ainakin me. Mm-hmm. Entä niin? Jep. Ja pikkunen maininta vielä sinne ihanalle kinopiisparistin porukalle. Mahtavaa elokuvateatteri tuolla Turun lähistöllä Kaarinan piisparistille. Oi, että kannattaa käydä sinne tsekkaamassa, jos haluatte nähdä leffat mahtavassa teatterissa, edullisessa teatterissa. On liput ja snacksit edukkaampaa kuin kilpailijalla, niin kannattaa ehdottomasti käydä siellä katsastamassa. Ehkä mekin sinne joskus menemme uudestaan porukalla, kenties katsomaan vaikka jotain Marvel-elokuvaa, niin tulkaa ihmeessä vaikka sinne mukaan sitten, kun menemme, tai ihan muuten vaan. Sinne kannattaa mennä pongailemaan. Meikäläinen kuitenkin asuu melko lähistöllä, niin kuka tietää, vaikka menisitte meikäläistä sieltä pongailemaan joskus. Niin, miksei? Niin. Kuvitelkaa, niin, nimenomaan. Niin Maria, selfieä ja kaikkea siis. Ette tiedäkään, mihin kaikkeen Nikke suostuu ennen kuin olette kysynyt. Joten niin siitä vaan menkää jutelkaa ja kertokaa Ossi myös vasta kaikki. suostuisikin. No. Harvi, että Ossi ei täällä päin asu. Menkää moikka Tampereelle, Ossi ja Tampere-kupli. Niinpä, Tulkaa tänne sanomaan, vaan. tulkaa ehdottelemaan Ossille kaikenlaista. Kyllä vaan. Näette, mihin hän Siis suostuu. niin. Tuutte vaan ja ootte silleen, että hei, ootte te Marvel Podcast Suomi-mies. Ja sit mä oon silleen, että no, enköhän mä ole se Marvel Podcast Suomi-mies. Ai, sori, itse asiassa mä oon yksi niistä sarjismiehistä. Mutta voi mäkin kuulla siitä, ja jos sä pidät sitä tosi kauniina ja komeana siitä Marvel Podcast Suomi-tyyppiä, että joo, se Nikke on niin hottis kyllä, että niin, ei boksat pois, että valitettavasti taitaa olla varattu vaan, joo, mutta... Mun vanha koulukaveri oli aina pettynyt. Hän ei tykännyt siitä, kun sanottiin, että oksat pois. Hänen sukunimensä oli Oksa, niin hän ei tykännyt tästä jutusta oksat pois. Hän koki sitä hyvin ikävänä lauseena. Ihan ymmärrettävää. Jos kuuntelet. Kuulin myös, että joskus oli ihminen, jolla oli koira nimeltä Pilkku, ja voitte sitten kuvitella, että mitä kaikkea Pilkulle tehtiin, kun ihmiset niin kielioppia korjasi. Eikä se ollut N-sana, se toinen N-sana. Niin, sepä se. Anyway, kiitos kaikesta hyvästä. Joo, kiitos. Mahtavaa. Kyllä. Hei. Hei. Moi. Oikeasti siis hei. Ei tule enempää Hei. loppujuttuja. Eikö? Ei. Ne ei kuulu tähän sarjaan, ainoastaan pääshowhun. Hei, nyt me pidetään tää. Jäätte odottamaan ensi kertaan, kattokaa se Marvel Podcast Suomi seuraava podcast-jakso. Ehkä siellä on taas kunnon loppujuttuja. Voi olla. Nyt ei ole. Ei todellakaan yhtäkään mitään. Ei. Ciao. Moi. Moi. Mä lopetan jo. Nyt. Ihan oikeasti siis. Oikeasti. Lopettakaa toi nauraminen. Mä osaan lopettaa. Kattokaa. Osaatko? Nikke, milloin sä lopetit ensimmäisen kerran? Minkä? Riippuu siitä. En mä tiedä, mikä on semmoinen asia, mitä mä olisin lopettanut. Niin. Mä en ole ikinä tupakoinut, niin mä en ole sitäkään voinut lopettaa, kun mä en edes aloittanut.
alkoholi mä joskus kyllä nautin, mutta ei sekään ole niinku ongelma, että olisi tarvinnut lopettaa sinänsä. Mitäköhän sitten olisi semmoinen, mitä mä olisin lopettanut ja ensimmäisen kerran. Ja koska tämä tapahtui. Hmm. Mä en osaa kyllä vastata, jos se nyt oli Jep. kiperä. Ei se nyt ole Mutta ihmekään, että et osaa lopettaa niitä jaksoja, kun yhtään Niin, tiedä, ei kuinka ole, se toimii. niin, ei ei ole kokemusta. saanut harjoitusta. Että Hei, niin. oletko sä lopettanut joskus jotain? Osaatko sä paremmin sen? No siis mä oon lopettanut esimerkiksi ammattikorkeakoulun, kun sain tarpeekseni ja No niin. öö, joskus Mi- on saattanut lopettaa vaikkapa videopelaamisen, kun on pitänyt mennä syömään, että niin, Hmm. Se on totta. kyllä. Kaikkea tollasta niin on tullut Okei. lopetettua. No minkä takia sä et sit niinku hoida tätä lopettamista? Miksi mulla on annettu tää Toi on valta? kyllä Ja ihan hyvä kysymys, että ehkä mun pitäisi yrittää, että osaisinkohan mä lopettaa sen. Ossi lähti pois. Ossi vaan lähti. No niin. Kaveri lopetti. Ainoa huono tässä on se, että se ei lopeta koko tätä juttua, vaan se lähtee itse taisi ymmärtää tämän vähän väärin. Nämä on nyt vähän ikävää. Okei, tässä oli ihan mieleen. Tuli ne loppuhypinät sittenkin. Mitenköhän me emme saada Ossia mitenkään takaisinkaan, jos me huudetaan Ossi. Ei, musta tuntuu, että siltä saattaa tulla nyt Ossi. viestiä, kun rupesi Discordi mulla pimputtaan tossa. Ei, Mutta... Ossi. Tule takaisin, Ossi. Ossi. Se lopetti Ehkä me oikeasti. lähdetään Ossin perään. Mm-hmm. No niin, Hei vaan sitten. heippa.